Näin, oikein lämpimästi tervetuloa tänne United-tapahtumaan niin täällä salissa kuin siellä BV7 vastaattomien äänessä. Minä jos toivottavasti itse tervetulleen, se on oikein aplodeen täällä, niin? Se on hyvä, että päästään heti niin tähän virtaan, niin sanotusti mukaan me olin tuossa takahuoneessa äsken tuommoinen pieni rukoushetki ja täällä on pastorit näköjään. Ja minä täynnä, niin se tulee kyllä yli. Se on hyvä lähtökohta tähän päivään. Kiitos Jumalalle siitä. Uskon, että tulee hyvä päivä tänään meidän uskotko samoin. Amen. Ja toivottavasti siinä kotikatsomoissa uskot myös, että tulee hyvä päivä. Tämän konferenssin nimi on siis United in Jesus Christ. Eli me ollaan yhdessä Jeesussa Kristuksessa. Ja tähän, ennen kuin lähden avaamaan vähän tätä näkyä ja visiota tästä, niin haluan vaan lyhyesti kertoa, niin paikan päällä täällä meille kuin siellä kotikatsomoissa. Meillä on tosiaan 3 tilaisuutta tänään. Seuraava tilaisuus alkaa kello 17 ja sitten kello 20. Viimeinen tilaisuus tänään ja huomenna sitten aloitetaan kello 15, kello 18 ja kello 21 sitten aletaan valmistaa tuo uuden vuoden vastaanotto, joten hyviä tilaisuuksia on 6 kappaleen vielä meille tässä tulossa. Sitten meillä palvelee tuolla takaa kioski. Siellä olisi pojat viilutella, siellä on kaikennäköistä hyvää tarjolla. Ja seuraavalla tauolla on myös keittolounassa siellä. Eli voit hankkia lounaa sieltä ja käydä kahvilla. Siellä on viimeisen päälle hyviä kakkuja. Itse en mä voi Annia mainostaa joka paikassa, koska on mestari leipuri, voin kertoa. Onella huikeita kakkuja, käykää niitä maistamassa. Sitten tuolla sisääntulossa meillä on noita esittelypöytiä, myöskin käykää siellä tutustumassa tarjolla oleviin tuotteisiin ja voitte hankkia hyvää rohkaisevaa niistä materiaalia sieltä. Mutta mennään nyt tähän teemaan hieman tarkemmin. Viime kesänä jo kyselin Herralta, että mitä me tehdään tänä vuonna, tai tänä loppuvuonna, että järjestääkö me tänä vuonna uuden vuoden konferenssissa ollenkaan, koska jos mä oon jotakin tekemässä, niin mä kysyn aina motiivin, että onko Jumala siinä mukana. Jos hän ei ole mukana, niin mä en aio tehdä mitään. Ja mä voin sen lannua sulle, että mulla on rohkeus jättää asioita myös tekemään. Mä en ole tekemässä asioita perinteiden takia, tai sen takia, että muut sanoo, että tehdään näin. Vaan se kysytään Herralta, että tehdäänkö näin vai eikö tehdä. Ja kesällä jo Jumala voi yhden sanan, mikä tulee olemaan uuden vuoden teema. Ja sitten mä myöhemmin jaoin sen sanan muutamalle muulle ihmiselle. Että onko tämä uuden vuoden teema? Tehdäänkö me uuden vuoden tapahtuma? Ja alettiin koetella sitä. Ja sitten oli isompi porukka mieleen, jotka sitten joille tämä jaettiin ja koetteli sitä, että onko tämä uuden vuoden teema. Ja näin se oli. United oli se sana, minkä Jeesus antoi. Ja mä luen kohta yhden artikkelin, minkä mä kirjoitin. Ja mä voin paljastaa tämmöisen raan ystävyyspaan, että tätä artikkelia ei julkaistu. Mutta nyt se julkaistaan. Ja tämä saattaa olla tiukka tämä sanoma, mutta mä voin kertoa mun motiivia siinä. Se motiivi ei ole kenenkään lyöminen, ei kenenkään alaspainaminen, ei kenenkään vahingoittaminen. Se motiivi, mikä mulla on ylipäätään tehdä tapahtumia tai evankeliumin työtä, on se, että Jeesus Kristus tulee kirkastetuksi, hänen nimensä tulee korotetuksi, ja että ihmiset saa vapautua, parantua, eheytyä ja päästä omassa uskon elämässä eteenpäin. Ja isossa kuvassa, että Kristuksen ruumis Suomen maassa olisi nousta siinä loistoon niiden kirkkauteen, mihin se kuuluu. Ja että tämä maa voisi pelastaa. Kuulostaako nämä motiivit raamatullisilta? Yes. Amen. Aikin suuri osa täällä sanoo aamen. Toivottavasti kotikatsomoissa myös. Joten tämä on se motiivi, miksi mä tämmöisen tekstin kirjoitin ja minkä mä haluan tässä lukea. Ja mikä avaa myös pikkusen tätä teemaa. United in Jesus Christ. Tämä on 6 vuoden tapahtuman teema Helsingin Pasilassin tänä viikonloppuna. Amerikan Yhdysvallat muodostuvat yli 50 osavaltiossa. Jokainen niistä on yksilöllinen. Kaikilla heillä on oma hallinto, perinteet ja elämisen muodot. Vaikka ne kaikki ovat erilaisia, eri kokoisia ja näköisiä, ne silti ovat yhdessä Amerikka ja Yhdysvallat. Juuri tätä on United. Me olemme erilaisia, mutta yhtä.
Kristuksen ruumiissa on erilaisia jäseniä, erilaisia seurakuntia ja hyvin erilaisia tapoja ilmentää taivaan valtakuntaa, mutta silti olemme yksi ruumiissa. Kristuksen ruumiissa on monin tavoin yritetty jakaa näiden kahden vuosituhannen aikana. Voimme lukea Raamatusta, kuinka jo alkuseurakunta riiteli siitä, kuka oli Apolloksen puolella ja kuka Paavalin. Mutta aivan kuten apostoli Paavali opetti, ei Kristusta ole jaettu, vaan ihmisten lihallisuus kiusaa meitä ja samalla pyrkii jakamaan Kristuksen ruumista. Jokainen vähäkään pidempään uskossa ollut kristitty tuntee Jeesuksen rukouksen uskovien yhteydestä ja jopa sen merkityksestä olla todistuksena tälle maailmalle Jeesuksen herraudessa. Tämä olisi se päämäärä ja monen tahtotila, mutta entä se toinen puoli, jos tämä ei toteudu? Se ei tullut kiinnostamaan kovinkaan montaa pastoria tai piispaa. Paavali siis totesi eripuraisuuden olevan lihallisuuden syy. Olemmeko samaa mieltä? Toivottavasti, sillä seuraavaksi meidän on katsottava totuutta silmiin ja oltava kerrankin rehellisiä. Galatalaiskirjeessä luvussa 5:16-26 puhuu meille lihan ja hengen välisestä kamppailusta. Lihateot ovat haureus, saastaisuus, kirstaus, epäjumalia palvelinen, noituus, vihamielisyydet, riita, kiivaus, vihat, juonittelu, eripuraisuudet, harhaopi, kateus, juomingit, mässäily ja muun sellaisen. Huomaatko, kuinka moni luettelon asioista on syynä seurakuntien ja uskojen välisiin ongelmiin? Kaikki lihallisuuden tulossa. Jos jatkamme rehellisellä linjalla, meistä jokaisella on parantamisen paraa siinä, mitä tulee lihallisuuteen. Jokainen tavalla tai toisella lankeaa jonkin listan ongelmissa. Nyt Paavalin opetus ei koske niitä, jotka vaeltavat vilpittömästi, mutta tekevät joskus jonkun virhearvion. Jakeessa 21 sanotaan, että ne, jotka tekevät tällaista. Ei siis ne, jotka vahingossa tällaista tekivät, vaan jotka tällaista tekevät jatkuvaa tekemistä. Huomaan, että on eri asia tehdä yksittäinen virhe tai virhearvio kuin se, että joku elää jatkuvasti lihallisuudessa. Nyt se vakava asia, se toinen puoli, mitä emme yleensä halua katsoa, tai siitä edes puhua, jakeen 21 loppu, eivän peri Jumalan valtakuntaa. Tämän pitäisi pysäyttää sinut ja ihan meidät kaikki. Jos vaellat hengessä ja rakennat yhteyttä toteuttaen käytännössä Jeesuksen opetusta ja hänen rukoustaan meidän puolesta, tai sitten olet sitä vastaan ja osoitat sen sanan ja teon kulkemalla lihallisuudessa kohti kadotusta. Katsotaan vielä lopuksi Raamatun 33-38 käännöksen mukaan vastineet käyttämäni Raamatun Kasvi-käännöksen sanoille eripuraisuudet ja arnolti. Ne ovat eriseuran ja lahkot. Huomaan, että ilman suurempaa sanan avaamista, kuinka vakaussa asiasta on kyse. Eri seurat ja lahkot puistattavat jo sanoina useita niin, että niskakarat nousevat pystyyn. Mutta silti näemme tätä käsittämättömän paljon Suomessa. Lihallisuuden yksi vakavimmista polttoaineista on ylpeys. Lähes kaikki Raamattuun uskovat kristityt ovat tuomitsemassa Pride-liikkeen ja muistuttamassa ylpeyden synnistä heidän ongelmanaan. Eikö totta? Kuitenkin pitäisi ottaa se roska ensin omasta silmästä, ennen kuin alkaa tuomitsemaan muita. Vai toteutuuko jälleen Jumalan sana, se millä sinä tuomitset, sinut tuomitaan? Ulkoisesti synti näyttää erilaiselta, mutta juuri on sama. Samoin myös tällaisten ihmisten päämäärä. Niin kauan kuin seurakunnat, pastorit ja johtajat pitävät toista kristittyä vähempiarvoisena tai yhteyteen kuulumattomana, taustalta paljastuu ylpeyden synti ja lihallisuuden hallintavalta. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa arvon.
siis ansaitsemattoman suosion. Lieneekö tässä syy, miksi Suomeen profetoidut herätykset yhä vain viipyvät? Olisiko nyt todellisen parannuksen teon paikka? Olisiko aika putsata ensin roskat omista silmistä ja, viedä se, ja vielä sen jälkeen jättää veli ja sisko tuomitsematta? Annettaisinko Jumalan toimia tuomarina ja me sen sijaan tekisimme yhdessä erilaisuudesta huolimatta sen, minkä Herra Jeesus meille uskoi, evankeliumin ilouutisen julistamisen. Mun sydän itkee oikeasti. Että miksi me ollaan niin lapsellisia, että me koko ajan vaan revitään toisiamme erille. Se on armoa. Ja sitä me tarvitaan. Meistä kukaan ei ole niin erinomainen, että täällä yksinään pärjää. Me tarvitaan perhe ympärille. Ja se, miksi sinä ja minä ollaan luotu, me ollaan luotu perhettä varten. Jumala halusi perheen maan päälle. Hänen perheensä, jonka hän voi kerran lunastaa taivaan kirkkauteen, missä ei ole enää ongelmia. Miettikää, miten hyvä Jumala meillä on. Mun pojat, ne tappelee välillä, ne kinastelee välillä. Seurakunnassa me välillä meillä on erimielisyyksiä, mutta silti me ollaan sama perhe. Me ollaan yksi ruumis. Ja tämä haluaisi, että Kristuksen ruumis Suomessa voisi jo pikkuhiljaa oppia. Oikeasti se vaan repii mun sydäntä niin paljon. Lukee sellaisia palautteita tai kuulla sellaisia palautteita, missä löytyy vaan vikoja. Eikä nähdä koko kuvaa. Et tässä on Jumalan rakastettuja ihmisiä, miehiä, naisia, vilpittömiä palvelijoita, jotka maksaa kovaa hintaa siitä, että saa julistaa evankeliumia, rakentaa Kristuksen ruumista. Tänäkin viikonloppuna järjestää muitakin tapahtumia. No, onko se kilpailevia tapahtumia? Ei tietenkään. Ne on perhettä, samaa perhettä. Ne toimii siellä toisessa pisteessä, rakentaa Kristuksen ruumista siellä. Ja me ollaan silti yhtä ja me halutaan siunata. Ainakin täältä tapahtumasta siunataan kaikkia tapahtumia Suomen maassa ja yli maan rajojenkin. Sitä on yhteys. Ei meillä ole keskinäistä kilpailua missään muussa kuin toinen toistemme kunnioittamisessa. Tai pitäisi olla. Ja se kertoo hengellisen aikuisuuden, kun sä alat puhua näin. Mä haluaisin nähdä sen muutoksen Suomessa. Ja mä kaipaan sitä koko sydäntäni myötä. Että me oikeasti vihdoin ja viimein voitais nöyrtyä siihen Jumalan tahtoon. Jumalan tahto on, että me ollaan yhtä. Ja niin kuin Hanna sanoi eilen, että me ollaan yhtä, halutaan me tai ei. Mutta se on aika työlästä, jos me tapellaan koko ajan keskenämme. Se, että me voitaisiin olla se todistus Jeesuksen herraudesta tälle maailmalle, se tulee sen yhteyden kautta. Me kaikki tarvitaan nöyryyttä siihen. Mä voin sanoa, että kaikki asiat olisi paljon helpompi tehdä yksin. Todellakin. Mä oon niin semmoinen yksin ihminen, että mä tekisin kaiken yksin, jos se olisi mahdollista. Mutta se ei ole Jumalan sydämellä. Siksi minäkin nöyryn yhteyteen. Nöyryn siihen, että ympärillä on miehiä ja naisia, jotka ei tee asioita just niin kuin minä haluan. Ne voi kasvaa siihen, ne voi oppia siihen, mitä mä toivon. Mutta silti mä hyväksyn heidät erilaisina. Ja meillä on Raamatussa täällä, mulla on Efesolaiskirja luku 4 tässä auki. Täällä kerrotaan erilaista palvelutöistä, erilaista armotuksista, jotta Jumalan pyhät tulisi valmiiksi palveluksen työhön. Jotta he ei olisi eksytyksen kavallissa juonissa. Amen. Jotta se Jumalan paras täällä maan päällä pääsisi tapahtuu. Jos me katsotaan vaan omien kiikareiden läpi, kunnioittamatta toisten palvelutöitä, toisten armotuksia, toisten lahjoja, me ei koskaan päästä siihen, että me voitaisiin olla raamatullisessa turvallisessa rakenteessa, missä me saadaan kasvaa, vahvistua. Ja heikot saa paikan levätä, eheytyä, parantua ja vahvat kantaa silloin, kun he on vahvoja. Tämmöiset alkusanat mulla tänään.
No niin, kiitos Jappe, sinä olet hienosti ajatellut ja toit nuo asiat niin, että isiltä meinasi itku päästä. Mutta se on ihan totta, mitä sanoit. Me ollaan sodassa. Mutta me ollaan sodassa lihaa eikä verta vastaan, vaan me ollaan sodassa henkivaltoja vastaan. Ja kun me ymmärretään se, että meillä on jo voitto. Ja samalla tavalla kuin ison perheen kasvattajana, itse olen saanut olla kasvattamassa isoa perhettä, niin minä olen saanut seurata lapsista. Jappe osasi hyvin se demonstroida tuossa, että kaikki ovat erilaisia ja kaikki käyvät eri vaihetta kasvussa. Ja lapset ovat kuitenkin aitoja. He toimivat ainosti, mutta isän sydän on sellainen sydän, joka rakastaa. Vaikka he ovat nyt aikaisia, niin jos heillä on jotakin, niin isä tietää. Monta varsin lapset ehkä ajattelee aina, että ei se isä tiedä, mutta isä kun on antanut yhteyden ylös, niin isä tietää sen, myös sen lapsen tuskan. Ja silloin isä aina lähtee nostamaan. Mutta kuinka paljon enempi ystävärakkaat taivaallinen isä on se, joka on nostamassa tätä rikki revittyä seurakuntaa, joka on hajalla. Ja pysyy hajalla niin kauan, kun se nöyrtyy Jumalan edessä ja antautuu, antaa elämänsä Jumalan hengen johdettavaksi. Me kyllä rukoillaan monta kertaa asioita, anotaan ja huudetaankin Jumalan puoleen, mutta me ei muisteta sitä, että niin kun yksi sormi osoittaa tuonne, niin kolme osoittaa takaisin. Ja kun sana siinä sanoo ihanalla tavalla, että älkää tuomitko, ettei teitä tuomita sillä mitalla, millä te mittaatte, sillä tekin mittaatte. Koskaan, minä muistan jo omasta isästäni, niin meillä oli oma veljeni edes, joka oli alkoholissa kiinni ja minä seurasin, kuinka isäni toimi. Se isäni toiminta oli niin rakkaudellista. Se toimi niin rakkaus, hän ei koskaan syyttänyt eikä tuominnut. Mutta hän toimi sen isän mielenmukaisella tavalla ja ystävärakkaat, se kuinka isä toimi. Jumalan armosta minä sain sen veljeni hedelmän niittää Jumalan valtakuntaan. Ystävärakkaat, se on jatkumaa. Jarno jatkaa siitä, mihin minä olen päässyt. Kaikki on Jumalan armoa. Me ei voida kerskata millään muulla kuin Jumalan armolla. Ja Jumala haluaa, me uskon näin, että me elämme niin vakavaa aikaa, että meidän seurakuntana olisi aika lopettaa se hiekkalaatikolla leikkiminen. Todella aika lopettaa leikkiminen hiekkalaatikolla. Jos me Jumalan sana tunnetaan, niin Jumala ei ole kuuro eikä sokea. Ystä rakkaat, me elämme niin vakavaa aikaa todellisuudessa, että seurakunnalle Jumala on antanut hallintavallan. Meidän tehtävä on ottaa hallintaan tämä maa. Myös Ukraina, Venäjä ja seurakunta, yhtä rakkaat Jumalan sana täällä ihanalla tavalla sanoo psalmin tekijän kirjassa, että katso Herran silmä valvoo niitä, jotka pelkäävät häntä ja panevat toivonsa hänen armoonsa, että hän pelastaisi heidän sielunsa kuolemasta, pitäisi heidät elossa nälän hädän aikana. Meidän sielumme odottaa Herraa. Hän on meidän apumme ja kilpemme. Hänessä iloitsee meidän sydämemme. Ja koska me turvaamme hänen pyhän nimensä, sinun armosi, Herra, olkoon meidän yllämme. Ja kun panemme toivomme sinuun. Jos rakkaat, Jumala haluaa, että meidän odotuksemme on jonne joutavissa, vaan se, että meillä on odotuksemme, että me odotamme, että Jeesus tulee pian. No mitä varten näitä sotia ja tällaisia melskeitä on? No Raamattu vain näin sanoo, että niitä on. Ja kaiken tämän keskellä Jumala haluaa niin kuin puhutella seurakuntaansa, että eikö Suomen seurakunta ja ylipäätänsä maailmassa seurakunta ymmärrä, että elämä päättyy. Millä tavalla kenenkin kohdalla se päättyy, mutta Jumala haluaa, että me saisimme yhteyden isään. Ja kun meillä on yhteys isään, niin kuin meillä lapsilla, minä omana isänä on pyrkinyt sen, että minä pidän yhteyden lapsiin. Minkä takia? Koska ne on minun lapsia. Ja minä rakastan. Ja minä muistan kouluaikana oli sellainen tilanne, että kun oli tällaisia koulukiusaamia, niin minä puutuin.
Minä panin oman arvovaltani peliin ja se tilanne korjautui. Ja jos rakkaat aivan samalla tavalla, Jumalan tahto on se, että Jumala haluaisi isänä korjata, että me kuulisimme Jumalan äänen. Niin kuin tässä äsken sanoin, että Herran silmä valvoo. Ja täällä vielä jatkuu tämä sana, että täällä psalmissa, että siellä 34 sanoo ihan, että Herran silmät tarkkaavat vansuskaita ja hänen korvansa heidän avun huutoaan. Jos rakkaat, me niin kuin Suomessakin varmasti on paljon rukoiltu herätystä, mutta ensin meidän tulisi kristikansan itsemme herätä ymmärtämään se aika, missä me elämme. Todella me elämme hyvin vakavassa ajassa. Mutta ei Jumala ole meille antanut pelkuruuden henkeä, vaan hän on antanut voiman ja armon hengen tuoda Jumalan sanan totuutta, että yhdenkään kohdalla Jumalan armo ei jäisi turhaksi. Vaan Jumalan henki saisi sen rakkauden kautta. Me saamme niitä lakisaarnaa, Jimi on nähnyt hyvin paljon. Ja tänäkin päivänä Suomessa kiirtää helvetillä pelottelijoita ihan riittävästi. Antaa pelotella vaan, mutta minä olen nähnyt myös niitä totuuden julisteja, jotka ryppeet sitten aikansa, kun hakkaavat ja lyövät toisia, pieksevät sanalla. He vastaavat eräänä päivänä sitten niistä. Rakkauden kautta julistettu evankeliumi on ainut, minä olen nähnyt niin paljon sellaisia syvien vesien miehiä ja naisia, jotka ovat elämän kuiluissa soittaneet. Ja sellaisia, joita ovet suljettu seurakunnista. Kun ovat niin pyhiä seurakuntalaiset, eivät ymmärrä. Kun sanan sanoo, että vanhuskaskin lankeaa, mutta hän jälleen nousee. Ja monta kertaa saanut törmätä siihen, että Jumalan henki on herättänyt, herättelemään niitä, joita en tunne. Ja tuota yhteyttä siihen ja siihen numeroon. Ja ihmettelen, mitä varten. Ja siellä henkilö sanoo, että minut on potkittu kaikista paikoista pois. On saanut herätellä Jumalan armon ja rakkauden hengille, että Jeesus rakastaa sinua. Hän haluaa nostaa sinua. Herran kasvot ovat pahantekijöitä vastaan, jotta hän hävittäisi maasta heidän muistonsa. Vanhuskaat huutavat ja Herra kuulee ja pelastaa heidät kaikesta ahdistuksista. Jos rakkaat myös kristityillä, meillä on ahdistusta. Me ei selvitä tästä elämässä. Ei Herra ole meille luvannut sellaista tietä, että meillä olisi helppo tie. Monen ahdistuksen kautta on tie Jumalan valtakuntaan. Me joudumme käymään, niin kuin sanotaan, me olemme sodassa. Välillä käymme erilaisia vaiheita ja itsekin on käynyt syviä vesiä. Sen tiedän sen, että en voi enää paljon moukaroida toisia sanalla, vaan me tiedän, että ne ahdistukset, syvät ahdistukset, ne on ollut hyvin terveellisiä sillä tavalla, että me ymmärrän käsitellä myös veliä ja sisaria, jotka ovat niissä ahdistuksissa. Herra on lähellä niillä, joita on särkynyt sydän, ja hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Jos rakas, minä kysyn sinulta, myös rakas television katsoja sinulta, onko sinun sydämesi murtunut isä edessä? Jos Jeesus tulisi 5 minuutin päästä, olisiko sinun sydämessäsi tapahtunut sellainen sulaminen, että sinä olet antanut anteeksi veljellesi, sisarellesi, joka on sinua syvästi loukannut? Jos rakkaat, minä olen tämän koulun saanut käydä. On loukattu monta kertaa, on lyöty monta kertaa. Mutta se on Jumalan armoa, että saa antaa anteeksi, koska hän on antanut meille anteeksi, niin me annamme anteeksi myös toinen toisillemme. Täällä sanotaan, että monet ahdistukset kohtaavat vanhuskasta, mutta Herra pelastaa hänet niistä kaikista, aatelkaa. Siis monet ahdistukset kohtaavat, mutta Herra pelastaa hänet niistä kaikista. Ja jos rakkaat, minua on niin monta kertaa, niin minä olen ihmetellyt sitä. Minä vietän aina aikaa Jumalan kanssa. Meidän Aulikin kanssa on semmoinen tapa, että me mennään, nyt oltiin joulu. Juhlat, kun oli juhlittu, niin mentiin yksinäisyyteen 3 päivää vain siellä. Siellä, että ei kuule huminnat kuulu, kun kilometrikaupalla ei ole ketään. Aivan yksinäisyydessä, kun Jappe lähti, niin jäi aivan yksin. Mitä varten? Sitä varten, että voisin kuulla isän suloisen äänen.
En kaikuja, vaan äänen. Minä rakastan sinua. Minkä takia? Tänä päivänä niin monet yksinäiset ihmiset, jotka ovat aivan viimeisillä metreillä taivaltamassa tätä elämäntietä, soittavat ja kertovat, että ei ole ketään, joka vastaisi. Omaiset ovat hyljänneet. Minkä takia? Jeesus on heidän elämänsä Herra. Ihmiset ovat kääntäneet selkänsä. On saanut kertoa viimeisiä, rohkaisevia, lohduttavia sanoja, että Jeesus ei hylkää. Jumala rakastaa. Jumalalle kunniaksi. Halleluja. Vielä joku asia tähän murtumiseen ja särkymiseen. Minä koin, että Jumala tahtoi, on aika seurakunnan. Kyllä huudetaan parannusta kovalta sydämeltä, että kuulijat melkein niin kuin tärykalvot menee, kun huudetaan sellaisilta sydämeltä parannusta, jossa itse ei ole tarvinnut parannusta koskaan tehdä mistään. Mutta kun julistetaan vaan sitä, että toisille tehkää parannus, kun meidän tulee ensimmäisenä itse tehdä omassa sydämessämme parannusta ja murtaa sydäntämme. Herra sanoi näin, siellä Jesajan kirjassa, 57. Herra sanoi näin, raivatkaa, tasoittakaa tie, poistakaa kompastuskivet minun kansani tieltä. Näin sanoo korkea ja ylhäinen, joka pysyy ikuisesti ja jonka nimi on pyhää. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä ja niiden luona, joilla on murtunut ja nöyrä henki, että minä virvoittaisin nöyrien hengen ja herättäisin eloon murtuneisuuden sydämet. Jumala haluaa herättää murtuneiset sydämet eloon. Se elämä tarkoittaa sitä, kun me kuolemme itsellemme, omille tarpeillemme. Se elämä alkaa virrata meidän sydämiin sieltä Jumalan rakkauden kautta. Sillä tavalla, että vaikka kuin syntinen tulisi, niin sinulla on sana armosta, Jeesuksen rististä ja verestä. Veri riittää. Niin kuin laulustekijä sillä sanot, niin alhaalla ei kukaan kuulu, ettei siellä Jeesus olisi. Ja vielä lopuksi, täällä Jumalan sana sanoo sille Jesaja 58, että Herra on alati ohjaava sinua. Hän ravitsee sinun sielusi kuivassa autiomaassa. Hän vahvistaa sinun luusi. Sinä olet kuin runsaasti kasteltu puutarha, kuin lähteen silmä, jonka vesi ei ehdy. Olkoon tämä päivä ja olkoon tämä viikonloppu sellainen viikonloppu, että se lähteen silmä, joka sinun elämässäsi on ollut tukossa, se Jumalan hengen virta saisi avata sen sinun sydämesi lähteen, että sinun silmäsi alkaisi kirkastua näkemään se Kristuksen valtava työ, jonka hän on sinun edestäsi tehnyt. Herra, me oikein kiitämme siitä, että tämä viikonloppu ja tämäkin päivä, niin olkoon tämä päivä sellainen päivä, että meidän sydämemme saavat särkyä ja murtua. Ja Herra, sinä saat tehdä meidän sydämistäsi taipuisan sydämen niin, että me kuulemme sinun äänesi. Kivisydän ei voi kuulla Jumalan ääntä, mutta murtunut ja särkynyt sydän se voi kuulla. Silloin myös se isän sääli, silloin myös se isän myötätunto. Tätä me oikein rukoilemme. Tänä näet nämä paikalla olijat täällä, että herra, vaikutat ne esirukoilijat, jotka ovat rukoilemassa tämänkin tapahtuman puolesta, että ne rukoukset lähtevät sieltä murtuneelta, särkyneeltä sydämeltä. Myös ne katsojat, jotka siellä odottavat Jumalan voiman ilmestymistä, että myös ne rukoukset voivat lähteä sellaiselta sydämeltä, jotta Jumala todella kuulee, niin kuin hän sanoi siellä ihanalla tavalla. Hän kuulee. Hän, joka loi korvan, hänkö ei kuulisi. Hän, joka loi silmän, hänkö ei näkisi sinun elämäsi ahjoa ja tuskaa. Herra, kiitos siitä, että olkoon tämä päivä sellainen päivä, että me saamme kokea jotakin yliluonnollista Jumalan maailmoista.
Anna vihmonta veresi puhdistaa niin, että me saamme itse kukin tehdä loppuvuodessa tässä tiliä omasta elämästämme, mikä on sitä, mikä on pois pantavaa. Ja kun me panemme pois ja me unhoitamme sen, mikä on takana päin, ja me tiedämme sen, että me emme tarvitse katsella enää taakse, kun sinun veresi saa pestä ja puhdistaa, ja sinä tahdot luoda uutta. Isän Jeesuksen nimessä siunaa ylistäjät, siunaa tanssijat, siunaa jokainen katsoja, joka Jumalaa odottaa. Niin Herra, kiitos siitä, että sinä et jätä tänä päivänä tyhjäksi, vaan sinä täytät nuo sydämet. Annat parantavan voiman virrata myös tämän TV-katsojien kautta niin, että he saavat kokea, että Jumalan voiman todellisuutta. Hänen kätensä on pitemmät kuin mitä me ymmärrämme. Herra, siunaa koko tämä tilaisuus alusta loppuun niin, että vain yksi nimi, Jeesus-nimi, on se, joka saa kaiken kunnian, ylistyksen ja kiitoksen. Me olemme vaan täällä sinun käsiäsi ja jalkojasi. Ja me tahdomme ylistää ja palvoa Jeesus Kristus sinua. Sinun veresi ihmeellistä voimaa tänäkin päivänä ja sinä luot uutta Jumalalle kunniaksi. Isä Jeesuksen nimessä, aamen. Amen. Isä, me ollaan valmiita siihen, mitä sä haluat tehdä. Halleluja. Oletteko valmiita? Yes, halleluja. Oletteko valmiita? Halleluja. Oletteko valmiita? Valtavaa. Hän tulee tänään vapauttaa tänne semmoisen armon ja anteeksi annon, mitä ei ole ennen nähty. Hän tulee tänään vapauttaa sellaisen läsnäolon, sellaisen voiman, sellaisen Jumalan tulen. Onko sä valmis ottaa sen vastaan? Jeesus, mä oon valmis. Yeah.
sen mitä kadotin. Puuttuva palasen, niin kai voi sano sen. Sä oot enemmän kuin mitä mä näen. Oot enemmän kuin mitä tuntuu sisällä pää. Siksi tänään, tänään. Ja mä tunnen, että tuulen. Sä kutsut, mä kuulen. Ja mä tulen sun luo. Ja mä tulen sun luo. Koska sä tulit mun luo. Annoit sun kruunusi tuulit tomuksi maan. Vaan sen takia, että rikottun astian omat saat. Saat mun opistaa. Mä haluun olla vaan sut. Saanko todistaa? Nää presit sydämen mut. Enkä mä paita pois päivänkään ilman sua. Ei oo onne tätäki entinen taakse jää. Me ollaan ruumissa on pää. Taivas on tää. Taivas on tää. Pyhä henki tulee.
maan muurimme. Pyhä henki tulee. Päiväs keskellä ne. Halleluja, eiks Herra on hyvä? Eiks Herra on hyvä? Eiks Herra on hyvä? Halleluja! Heaven's silence has been broken. The child God has spoken. My heart sings hallelujah. Everything changes. Everything changes. Hallelujah. Angels come with words of wonder. We're under. My heart sings hallelujah. Everything changes. Everything changes. Incarnation. My heart sings hallelujah. He's come to seek and bring salvation. My heart sings hallelujah. Everything changes. Everything changes. Sing a little louder, join with all the angels, worship him. Come a little closer, sing a little louder, join with all the angels, worship him. Come a little closer, sing a little louder, join with all the angels, worship him.
To the lost and broken. Jesus, Jesus, our Redeemer, here to save us. My heart sings, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Herra, sun hyvyydestä ja sun uskollisuudesta, sun rakkaudesta meitä kohtaan. Sä et koskaan muutu. Halleluja! Halleluja! Sä oot aina sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Sä et koskaan muutu. Me vaan ylistetään ja palvotaan ja kiitetään sua, Jumala. Jeesus, ensimmäinen ja viimeinen Alfa ja Omega. Ei ole ketään niin suurta, ei ketään niin ihanaa, ei ketään niin ylistyksen ja palvon arvosta kuin sinä. Halleluja! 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 Sä oot ihan ykkönen, Jeesus. Sä oot ihan ykkönen, Jeesus. Kaikki ylistys ja kaikki kunnia kuuluu sulle. Raikukoon täältä semmonen mittava, tuoksuva ylistysuhri. Halleluja! Meidän sydämien syvyydestä. Halleluja! Anna sen ylistyksen tulla. Anna sen ylistyksen tulla. Avaa sun suu. Nosta sun kädet. Halleluja! Halleluja! Jeesus, sä oot niin ihana. Sä olet niin ihana. Sä maistut niin hyvältä. Sun läsnäolos on niin maistuvaa. Halleluja! Kultaakin kalliimpaa. Kaikkia aarteitakin kallisarvoisempi on sun nimes ja sun läsnäolosi, Jeesus. Halleluja, mä en yhtään välitä. Halleluja! Jos mä en ylistä tänään, niin milloin sitten? Jos mä en ylistä tässä, niin milloin sitten? Jos mä en anna kuulua, niin milloin sitten?
Jos mä en huuda tänään, että Jeesus on Herra, niin milloin sitten? Halleluja! Halleluja, kiitos Jeesus! Onneksi meillä on Jeesus! Onneksi meillä on Jeesus! Halleluja, onneksi meillä on Jeesus! Eiks niin? Halleluja, Herra on hyvä! Halleluja! Me otetaan se! Me otetaan se! Tämä maa kuuluu meille! Tämä kaupunki kuuluu meille! Halleluja! Voitto kuuluu mulle! Halleluja! Kiitos Jeesus! Halleluja! Kiitos Jeesus! Yes. Yes. Kiitos Jeesus. Oh,
kirkastettu. Sä olet korotettu. Kuningasten kuningas. Me palvotaan Jeesus sua. Me astutaan kaikkein pyhimpään. Tullaan sun läsnäolos ja ollaan siinä, vellotaan siinä. Halleluja. Ha, ha. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä teet meidän sydämissä. Jokainen, joka on tänne paikan päälle tullut, tai tilaisuuden niin kuin live katsojat, kukaan ei ole samanlainen, kun tämä tilaisuus loppuu tai tämä konferenssi loppuu. Jeesus, sä teet muuttavaa työtä sisimmässä, meidän sisällä. Sä parannat meidät sisältä käsin. Sä parannat meidät fyysisistä oireista, sairauksista, koska sä kannoit kaiken ristille. Sä kannoit kaiken jo ristille. Se on täytetty. Sä oot aina kirkastettu. Sä oot kuningasten kuningas. Me koroitetaan sinua. Me valvotaan sinua. Halleluja. Sä olet aina koroitettu. Kuningasten kuningas. On vain yksi kuningas. Jeesus Kristus. Halleluja. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä teet tässä hetkessä. Parannat meitä. Vapautat meitä. Koroitat meitä. Halleluja. Me saadaan koroittaa sinua, mutta me tuodaan vaan kaikki kiitos sinulle, Jeesus. Halleluja. Sä olet aina kirkastettu. Halleluja. Kiitos, Pyhä Henki. Maa alkoi järkyä, kivi vieritettiin pois, hänen rakkauttaan ei voi. Eikö ole aivan mahtavaa?
on ihan valtavaa. Tämä on pakko sanoa, että on tosi vaikeaa pysyä pilttuussaan. Yritän tällä hetkellä koota itseäni, että voisin jotakin sanoa, koska henki on koko ajan sillä tavalla resonoimassa, niin kuin huomaatte täällä, että tulee sellaisia voiton huutoja, sellaisia valtavia Jumalan kanunoita tulee täällä tänä iltana teidän kautta. Ja on pakko sanoa, että teillä on oikein, teillä on mieletön voitelu, teillä on valtava voitelu, mutta on pakko myös sanoa, että tämä veli, joka on passossa, en tiedä kuka olet, mutta sulla on se kallioita halkaiseva voitelu. Sellainen voitelu, joka murtaa henkivaltoja. Sulla tulee käyttää tätä paljon enempi. Sulla on valtava voitelu. Sulla on se voitelu, jota tarvitaan tässä ajassa. Ja tiedättekö, rakkaat ystävät, tiedättekö, mikä vuosi tämä vuosi on? Tämä on vuosi, joka vuotaa maitoa ja mettä. Tämä on luvattu maahan astumisen vuosi. Tämä on vuosi, jolloin teidän unelmanne ja näkynne tulevat toteen. Tämä on vuosi, jolloin kiroukset murtuu teidän elämässänne. Tämä on vuosi, jolloin Jumalan voima tulee teidän elämänne väkevämpänä kuin koskaan ennen. Tämä on hengenvuodatuksen vuosi. Mutta sitä ennen Jumalan pyhänkin haluaa sanoa yhden sanan, joka piti eilen jakaa. Mutta se on tähän päivään nytten, tähän iltaan. Me kaikki rukoillaan yhdessä. Aivan upeat sanat oli Jarnolta, Veijolta. Mutta se, mitä Jumala toivoo erityisesti tänä vuonna, on se, että 5 palveluvirkaa asettaisiin vihdoin ja viimein seurakunnan keskelle. Olkaa hyvä ja istukaa. Ja pyhänkin murehtii niin paljon. Pyhänkin itkee niin paljon. Otan 2 sanan paikkaa ihan rauhassa, koska on hengessä niin liikutettu. Efesolaiskirja 2.19 sanoo, niin ette siis enää ole vieraita, ettekä muukalaisia, vaan te olette pyhien kansalaisia ja Jumalan perhettä, apostolien ja profeettain perustukselle rakennettuja, kulmakivenä itse Kristus Jeesus, jossa koko rakennus liittyy yhteen ja kasvaa pyhäksi temppeliksi Herrassa. Ja hänessä tekin yhdessä muiden kanssa rakennutte Jumalan asumukseksi hengessä. Ja Efesolaiskirje 4.11. Ja hän antoi muutamat teistä apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palvelustyöhön Kristuksen ruumiin, ei hajottamista, vaan rakentamista varten. Olisiko aika tänä päivänä, tänä vuonna apostolit ja profeetat päästää sisälle seurakuntiin? Olisiko vihdoinkin sen aika? Voisiko tämä olla se läpimurtojen vuosi? Ja rakkaat ystävät, kun me täällä ollaan iltapäivää viettämässä, niin Jumalan pyhänkin on puhunut, näyttänyt Kristuksen ruumista. Näyttänyt sitä, että yksinkertaisella tavalla, kun Kristuksen ruumissa, kun sieltä puuttuu apostolit ja profeetat, niin sieltä puuttuu silloin silmät ja sieltä puuttuu jalat. Apostolit on ne Kristuksen ruumiin jalat. Profeetat on Kristuksen ruumiin silmät. Evankelistat on Kristuksen ruumiin kädet. Sanan opettajat ovat Kristuksen ruumiin suu. Ja paimenet ovat Kristuksen ruumiin sydämiä. Ajattelepa, rakas ystävä, sitä, että kun seurakunnan keskeltä puuttuu profeetat. Profeetat on niitä, jotka näkee, missä menee se Jumalan asettama pyhä valtatie. Profeetat näkevät sen, missä on se Jumalan suunnitelma meidän paikalle, meidän seurakunnallemme, meidän yhteisöllemme. Profeetat ovat niitä, jotka näkevät, mitä vaaroja on seurakunnan keskelle tulossa. Profeetat on niitä, jotka näkevät, että mikä on se näky, minkä muurien ja esteiden läpi, kun me päästään, niin mikä voitto meille on tulossa Kristuksessa. Apostolit on ne seurakunnan Kristuksen ruumiin jalat. Ja ajatelkaa, kun Kristuksen ruumiista puuttuu jalat, niin millainen on sellainen seurakunta? Se on seisallaan, se on paikoillaan oleva seurakunta, joka ei kasva. Se on seurakunta, jossa ei ole minkäänlaista kasvua. Ja rakkaat ystävät, mietitäänpäs vähän aikaa sitä, mitä tarkoittaa, että jos seurakunnan keskeltä puuttuu evankelistat, puuttuu ne kädet, jotka tuo ne lapset seurakunnan keskelle, että seurakunta voi kasvaa.
Mitä tarkoittaa, jos seurakunnan keskeltä puuttuu ne opettajat? Puuttuu se suu, joka opettaa Jumalan sanaa. Se seurakunta on heikko seurakunta. Siellä ei ole Jumalan sanaa. Seurakunnan ruumis on heikko hengessä, koska sitä ei ole vahvistettu Jumalan sanan perustalla. Ja mitä tarkoittaa, jos seurakunnan keskeltä puuttuu Kristuksen ruumista sydän? Se on sydämetön seurakunta. Kuinka paljon Suomen kansan keskellä on sydämettömiä seurakuntia? Niitä seurakuntia, joissa on niin paljon itkua, niin paljon surua, niin paljon kärsimystä, niin paljon kaikkia sitä, mitä Jeesus Kristus itkee ja murehtii. Tuossa sanoin penkissä Tytille ja Veijolle, että mun henkeni on niin murehdetuttu. Se, mitä Jarno puhuu, mitä Veijo puhuu. Me nähdään niin paljon niitä Jumalan lapsia. Niitä Jumalan apostoleita, jotka on niitä isoja raavaita miehiä, jotka on aivan niin kuin niitä norsuja siellä lasikaapissa, ne ei mahdu mihinkään. Mutta ne on niitä apostoleita, jotka on kutsuttu menemään sinne, minne muut ei uskalla mennä. Ne on niitä miehiä ja naisia, joilla on se herätyksen edelläkävijän voitelu. Ne on niitä miehiä ja naisia, jotka sanoo, että tänne mennään. Meidän sydän itkee sitä, niin monet Jumalan profeetat, miehet ja naiset soittaa meille sitä, että ei mahdu seurakuntiin sisälle, on niin lyöty ja se on kallion kolossa. Kukaan ei ota vastaan niitä näkyjä ja ilmestyksiä. Jumala on näyttänyt, mitä Suomessa tulee seuraavaksi tapahtumaan. Kukaan ei kuuntele, kukaan ei ota vastaan. Mutta tiedättekö, me otetaan vastaan. Me tiedetään, mitä se tarkoittaa. Me tiedetään. Ja sen takia tänä iltana, kun ollaan tai iltapäivällä täällä, niin Jumalan pyhä henki oikein kutsuu meitä jokaista tutkimaan omaa sydäntämme. Ollaanko me valmiita vastaanottamaan meidän seurakuntia, apostolit ja profeetat lopultakin sisälle. Koska tänä päivänä seurakunnissa on kaikki muut palvelutyöt jo asetettu. Siellä on ne evankelistat, siellä on ne paimenet, siellä on ne opettajat. Mutta missä on apostolit ja profeetat? Tämä iltapäivä on kutsu myös parannuksen tekoon. Tämä on murtumisen iltapäivä. Ja tiedättekö, yksi sana, mikä Jumalan kansalta, mitä Jumala rakastaa, ja se sana on pyhittäytyminen. Mitä se pyhittäytyminen tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että lopultakin olisiko tämä vuosi se vuosi, että Jumalan kansan, kristikansan henki olisi saanut auktoriteetin aseman meidän lihamme ja sielumme yltä. Lopultakin olisiko tämä se vuosi, että meitä ei ohjaa enää meidän lihamme, ei meidän sielumme, vaan Jumalan henki. Lopultakin Jumalan henki. Ja rakkaat ystävät, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kun Jumalan kansa ohjaa enempi hänen sielunsa kuin Jumalan henki, niin se tarkoittaa, kun pyhä henki sanoo sulle, kun sä tulet loukatuksi siskon tai veljen taholta, niin pyhä henki sanoo sille, anna anteeksi. Pyhä henki sanoo sulle, ole ystävällinen, vastaa lempeästi, rakasta näitä ihmisiä, anna anteeksi heidän virheensä, ole valmis rakastamaan, kanna heitä heidän heikkouksissaan. Mutta kun meillä ei ole henki voitolla, vaan sielu hallitsee enempi meidän henkeämme, niin mitä me teemme silloin? Me raivoamme, me suutumme, me loukkaannumme. Me teemme kaikkea sitä, mikä on vastoin Jumalan sanaa ja Jumalan tahtoa. Jumalan henki kutsuu teitä iltapäivällä. Jumalan henki kutsuu teitä siihen. Että olemmeko me valmiita oikeasti tekemään parannusta? Olemmeko me valmiita pistämään alttari pystyyn tähän tänä iltapäivänä? Jumalan alttari. Ja yhdessä pyytämään, että Herra, anna meille uusi alku. Anna meille uusi alku. Anna meidän aloittaa alusta. Anna meidän aloittaa alusta, Kristus, sinun kanssasi. Mutta anna meidän aloittaa alusta Suomen kansan keskeisen yhteys seurakuntien keskellä. Että apostolit, profeetat, evankelistat, paimenet ja opettajat olisi vihdoinkin yhtä. Rakentamassa Kristus ruumista Kristus kalliolle, jossa on veri ja risti.
Jotenkin koen Jarnoa, katson tässä, onko mahdollisuus siihen, että me saadaan mennä veri lähteelle yhdessä. Onko mahdollista saada sellainen laulu, jos Jumalan henki saa ohjata meitä sen veri lähteelle, meidän sydämiä murtamaan, tekemään henkilökohtaista ojennusta Jumalan sanan puoleen, parannusta, mitä pyhänkin näyttää meidän sydämissämme. Yhdessä jätetään ne sinne Jeesuksen ristille. Tunnustetaan syntinä, tehdään parannusta. Se on avain siihen, mitä Jumalan pyhänkin on näyttänyt tähän viikon loppuun. Pyhänkin on näyttänyt valtava isoa vesisäiliötä. Sellaista vesisäiliötä, joka on asetettu jotain konferenssin ylle. Se vesisäiliö on valtavan iso ja se on aivan täynnä vettä. Ja se vesisäiliö on suoraan kohdennettu jo putkea pitkin tähän saliin ja tähän paikkaan. Ja tuossa rukoustilanteessa pyhänkin näytti aikaisemmin, että siinä oli korkki. Siinä vesisäiliössä oli iso korkki. Ja se korkkia eilen me lähdettiin avaamaan se apostolisen uskon tunnustuksen ja ehtoollisen kautta. Se korkki on jo puoliksi auki. Mutta tarvitaan vielä lisää askeleita, että henki lähtee vuotamaan todelliseen yhteyteen Kristuksen ruumiissa. Ootko valmis siihen? Amen. Ja onko mahdollista saada oikein kunnon verilaulu? Teillä on joku ihana verilaulu. Me on kuultu Roger ja Saara, ihana verilaulu. Pyhä Henki on yllätysten Jumala. Tulee joskus sinne yllätyksiä. Joo, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Arede kerede kerede kerede. Kiitos Jeesus. Alekia mato quantini pantono. Aleke pantono quantini. Kiitos Jeesus. Ja vielä samalla sanon tässä sillä aikaa, kun laulua tuossa etsitään, niin Kristuksen ruumiissa, tiedättekö minkä takia se on niin paljon tänä päivänä väsymystä ja uupumusta? Miksi Kristuksen ruumiin jäsenet uupuu ja väsyy? Koska siellä ei ole kaikki jäsenet niillä paikoilla. Sieltä puuttuu se 5 palveluvirkaa. Sen takia paimenet uupuu, evankelistat uupuu, opettajat uupuu, koska puuttuu apostolit ja profeetat. Se on aivan sama avioliitossa. Jos avioliitossa vaan toinen osapuoli tekee koko ajan kotona kaikki kotityöt, vaan kantaa sen suurimman osan vastuusta. Se on aivan sama avioliitossa. Kyllä toinen puoliso uupuu ja väsyy siihen. Se on aivan sama seurakunnan keskellä. Se on aivan sama ja sen takia Jumalan rakkaudessaan armossaan kutsuu meitä. Että me uskalletaan astua siihen Jumalan kutsuun ja Jumalan näkyy hänen nimelleen kunniaksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Tai me voidaan johdattaa ihmiset. Joo, lekepa rodokua reede. Akepa, joo, kiitos Jeesus. Alekepa rodokua reede, kua reede. Kiitos Jeesus. Alekepa rodokua reede. Kiitos Jeesus. Alekepa rodokua reede. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Ja kun tämä verilaulu tulee, niin hiljennytään siihen, että katsotaan vain Jeesukseen. Mennään sen veri lähteelle. Pyydetään, Jeesus, minä tahdon avata mun sydämeni tänä iltapäivänä. Herra, näytä asioita, missä mun täytyy puhdistautua. Missä mun täytyy tehdä parannusta. Mitkä asiat mun täytyy hyljätä. Mitkä on niitä asioita. Ja sen jälkeen me yhdessä kaikki täällä, Jarnoa katson, onko mahdollista, kaikki tiimiläiset, siellä on Sepot, siellä on Veikot, siellä on Janit, me yhdessä julistetaan profeetallisesti asioita tämän seurakunnan keskelle, TV-kameroiden ääreen, mitä Jumala antaa julistaa, että tämä 5-tahoinen palveluvirka asetettaisiin paikoilleen tässä maassa. Aamen. Ihmisten hylkäämä, kipujen mies, sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvot peittivät. Halveksittu, jota
tyhjänä pitivät. Päälläs, et meillä olis rauhasi, hinnalla haavojen parantuminen, parantuminen. Teresi toi vapauden. Teresi toi vapauden. Vain sun veri tekee sen,
voin tulkata Jarnoa, mä haluan kertoa tästä biisistä sen verran, että Jarno Piipponen kirjoitti kirjan Haaveesi hinnalla. Ja kun mä luin sitä kirjaa ensimmäisen kerran, niin mä katsoin, että nämä on kuin runoja, nämä on kuin laulun sanoja. Että mä haluan tehdä laulun näistä. Ja tässä on suoraan Raamatusta nämä säkeistöt, mutta kertosäkeistö on täysin Jarno Piipposen kirjoittama. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Jeesus. Voi vaan sanoa, että näin me yhdistetään niin kuin lahjoja. Toinen kirjoittaa kirjan, josta toiset tekee lauluja Pyhän Hengen johdatuksessa. Ja näin se toimii. United in Jesus Christ. Kiitos Jeesus. Olkaa hyvä, pastorit. Jarro sanoi, että hän ei pystynyt tulemaan eteen, niin mennä, olkaa hyvät. Rukoilla yhdessä, mitä Herra nostaa tähän liittyen. Ja Jarnolta kysyin luvan, kun Jarno on tämän kokouksen johtaja. Mä toivon, veli, että sä tulet rukoilemaan meidän kanssa. Sulla on kallioita halkaiseva voitelu, kuka oletkin. Hän on sun poika, voi miten siunattu poika. Kiitos Jeesus. Ja se, mikä on mielenkiintoista, niin hän tuli eilen meidän kanssa yhtä matkaa. Pipo päässä paljon suurta. Olitko sinä? Ei ollut. Joku muu oli kassien kanssa. Ihan saman näköinen, joka me kannettiin yhdessä kassia. Mutta tämmöinen veli. Kertakaikkisesti. Aamen. Onko tämä seurakunnan pastoreita? Kuka aloittaa? Kumpi? Kiitos Herralle. Kiitos, kiitos Jeesus. Rukoillaanko kaikki vielä hetken kielillä? Sholede kertelede mendolodo bartalada, koredelede kertalada mandolodo kortalada, mandolodo kortelede mendolodo. Joo, kiitos Herra, että tällä tavalla saadaan avata meidän sydämet ja sielut, Herra, sille aaltopituudelle, missä sä haluat tällä hetkellä Pyhän Henkesi kautta liikkua. Herra, me kiitetään siitä, että me saadaan tässä harjoittaa sitä hallintavaltaa, jonka sä oot antanut Herra meille sun omassa nimessäsi ja sun sanan auktoriteetilla puhua ulos sellaisia asioita, mitä sä haluat tehdä tässä maassa tämän seurakunnan kautta, Herra, vuonna 2024. Herra, me kiitetään siitä, että niin monta kertaa, niin monelta taholta, niin usein meille on tullut se sana, että sä haluat, että sun Pyhä Henkesi saa levätä täällä pohjoisessa maassa. Ja Herra, me ymmärretään se niin, että Pyhä Henki haluaa tehdä asumuksensa tänne meidän keskelle. Ei niin, että hän käy vaan vierailulla silloin tällöin, vaan niin, että hän voi asua meidän keskellä. Ja Herra, me ymmärretään se myös niin, että kun hän lepää, niin hänen ei tarvitse taistella. Että hän voi levätä. Että hänen ei tarvitse taistella kaikkia sellaisia asioita vastaan, jotka yrittää nousta sen tielle, mitä hän haluaa tehdä tässä maassa. Ja Herra, me kiitetään siitä, että sinä olet antanut seurakuntaa nämä palveluvirat. Herra, sinä olet se tehnyt. Sinä olet se tehnyt. Ja sen takia me halutaan kunnioittaa sitä. Me halutaan arvostaa sitä. Herra, se on jotain sellaista, mikä tulee sinulta. Ja Herra, sä oot myöskin antanut heille sen kutsu. Se ei ole kutsu ihmisiltä. Se on kutsu suoraan sinulta, Herra. Se on pyhä kutsu, taivaasta annettu, iankaikkinen kutsu. Kiitos, Herra. Kiitos Herra, että sä et koskaan peruuta niitä kutsuja ja niitä armoituksia, joita sä oot antanut. Ja sen takia me saadaan puhua elämää tällä hetkellä kaikkien niiden sellaisten kutsujen ylle, joita jostain syystä jollain tavalla taikka toisella on pyritty lamaannuttamaan, pysäyttämään, halvaannuttamaan, vaientamaan Suomen seurakunnan keskellä. Me puhutaan elämää, eläkää sitä elämää, joka Pyhässä Hengessä on teille annettu Jeesuksen nimessä. Ja Herra, me kiitetään siitä, että kun ne lahjat on sinulta, kun se armoitus on sinulta, niin sinä haluat Pyhän Henkesi kautta vaikuttaa jokaisen kautta sellaisella tavalla, että mikä se palvelutehtävä heillä onkaan, niin Pyhä Henki, sinä olet siinä mukana. Ja se auttaa rakentamaan Kristuksen ruumista, Kristuksen kehoa, seurakuntaa tässä maassa sellaisella tavalla, että Herra, se sinun ikiaikainen haaveesi siitä, että koko seurakunta
koko seurakunta yhdessä, yhdessä nousee siihen asemaan, siihen paikkaan, jonka sinä, Herra, taivaallisella määräyksellä olet seurakunnallesi antanut. Kiitos, Herra. Se on heidän kuninkaallinen tehtävä rakentaa koko seurakuntaa niin, että jokainen voi löytää oman paikkansa, voi löytää oman elämänsä tehtävän, voi löytää sen kutsun, voi löytää sen armoituksen, voi löytää sen, millä tavalla Pyhänkin sinä heidän kautta haluat toimia. Kiitos, Jeesus. Kiitos siitä, että vuosi 2024 on sellainen vuosi, että sinä, Pyhä Henki, saat levätä tässä maassa toisella tavalla kuin koskaan aikaisemmin. Jeesuksen nimessä. Herra, me kiitämme siitä, että sinä olet armolahjojen antaja ja sinä annat niitä niin kuin sinä itse tahdot. Ja me saamme täällä Suomessa vielä harjoittaa uskoa. Aivan samalla tavalla me saamme myös harjoitella tätä viisitahosta palveluvirkaa. Ja toiset voivat arvioida sitä. Mutta Herra, me kiitämme siitä, että syttyköön tänä tulevana vuotena nämä lahjat, viisitahoinen palveluvirka, voimallisesti ja väkevästi, että seurakunnassa on Jumalan armon, rakkauden ja totuuden ja pyhyyden henki, niin voimallisesti. Siellä on paimenet, siellä on pastorit, joille on auktoriteetti antaa jakaa sillä tavalla niitä virkoja, niin kuin sinä olet jakanut niitä virkoja, mutta toimia itse kunkin niissä palveluviroissa sillä tavalla, että seurakunta voi tulla kasvamaan Jumalan sanan tuntemisessa. Isä, Jeesuksen nimessä kiitos ja kunnia, että me oikein vapautamme tämän Jumalan voiman väkevämpänä näiden rakkaiden kohdalla, siellä televisiokatsojien kohdalla, niin että sinä uskallat käyttää niitä palveluvirkoja. Ja jos sinä vähänkin Jumalan sanaa tunnet, niin sinä tiedät, millä tavalla niitä käytetään. Abode kera, abora katora. Isä, Jeesuksen nimessä me vapautamme ne lahjat, palveluvirat käyttöön, koska ne on Jumala sinulta tulleita. Me ei oteta niitä, vaan sinä annat, kenelle sinä tahdot. Ja me kiitämme ja ylistämme siitä, että ne saa vapautua tämän päivän aikana täällä näiden rakkaiden kohdalla niin, että sinä voit kokea, että nyt Jumala puhui minun sydämeeni siitä. Ja minä uskallan toimia sen mukaan, mitä Jumalan henki toimittaa, ja se on liitossa, se on linjassa sinun sanasi pyhyyden kanssa, halleluja. Isä, Jeesuksen nimessä, vapautukoon tämä viisitahoinen palveluvirta väkevämpänä ja voimallisempana tulevana vuonna sinun nimellesi kunniaksi, että seurakunta saa kasvaa terveesti, terveellä tavalla, että sinun ristisi ja sinun veresi ihmeellinen voima saa vaikuttaa seurakunnan keskellä. Jumalalle kunnia. Siellä on tilaa heikoille. Siellä on tilaa erilaisille lapsille, eri värisille, eri näköisille. Anna, Herra, sinun rakkautesi täyttää seurakuntien paimenten sydämet, Herra, niin, että he saavat näkevät silmät, kuulevat korvat, he kuulevat Jumalan hengen äänen. Isä, Jeesuksen nimessä kaikki kunnia sinulle, mitä sinä tulet tekemään, koska sinä sanot sanassasi, sinä tulet vuodattamaan henkeäsi kaiken lihan ylle Jumalalle kunniaksi. Jeesuksen nimessä, halleluja, ylistys ja kunnia. Jes, kiitos, Herra. Haha. Hehe. Hehe. Haha. He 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 la las la. Kiitos, Herra. Halleluja. Kiitos, Herra, että tänään on voiton vuosi. Halleluja, tää on voiton vuosi. Voitto on meidän. Kiitos, Jeesus. Hihi. La las la. He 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 he. Psalmissa 102 sanoo, että kuningas taivas nauraa. Kun hän katsoo vihollista, niin hän nauraa. Hihi, haha, hihi, halleluja. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra, että tänä vuonna me puhutaan vähän eri tavalla kuin viime vuonna.
Kiitos Herra, että tänä vuonna me saadaan päästellä elämän sanoja meidän suusta. Kiitos Herra, että tänään on vuosi, kun me tehdään vähän parannusta. Vähän siinä, mitä me puhutaan. Koska sä loit koko universumin sanalla. Ja sit sä loit meidät sun kuvan kaltaisiksi. Toimimaan ja tekemään ja imitoimaan niin kuin sä. Sä et luonut sanoja pelkästään kommunikaatio, vai voiman vapauttamisen välineeksi. Niin tänä vuonna me vapautetaan vähän voimaa. Tänään me asetetaan meidän sanat linjaa sun tahdon kanssa. Tänä vuonna me puhutaan niin kuin sä puhut. Me julistetaan niin kuin sä julistat. Ja me ei puhuta niin kuin vihollinen puhuu. Me ei päästellä pelon sanoja meidän suusta. Me ei päästellä epäuskon sanoja meidän suusta. Vaan me puhutaan uskoa. Koska sun sana on täynnä uskoa. Koska se on se uskon sana, mitä me puhutaan. Joten mä puhun, että mä oon siunattu. Joten mä puhun, että mä oon parannettu. Mä puhun, että mun perheeni on siunattu. Ja mun perheeni käy hyvin. Sano se vihollinen, mitä haluaa. Niin mä en piittaa, koska mulla on Jumalan sana. Ja se on voimakkaampi kuin mikään. Kuin mikään. Ja mun kallioni on tässä. Mun toivoni on tässä. Mun elämäni kallio on tässä. Ja tämän varaan mä rakennan mun elämäni. Ei hengellisten kokemusten eikä minkään muun. Niin kiitos Herra, että tää on se vuosi, kun me julistetaan ja puhutaan vähän eri tavalla. Ja tänään on voiton vuosi. Jeesuksen nimessä. Wow. Oh, preach it, bro. Mua niin koskettaa nähdä niin kuin monta sukupolvea piipposet. Ja sitten tässä kanssa. Se on valtavaa armoa. Mut kiitos Herra, että sä et katso henkilöä. Kiitos Herra, että sä et katso henkilöä. Ja tänään me halutaan rukoilla jokaisen puolesta. Jolla on kutsu, jolla on joku viine palveluvirka, joka ei ole päässyt siihen paikkaan, joka ei tavalla tai toisessa tai syystä tai toisesta, ei ole päässyt palvelemaan sinua, vaikka hänellä on kutsu. Ja kiitos Herra, että sä et katso henkilöön, sä et katso ikään, sä et edes katso sukupuoleen, vaan sen, jonka sinä kutsut, sen sinä kutsut. Ja tänään me halutaan julistaa vapautta jokaiselle ja itse tehdä parannusta, Herra, siitä, että nämä ihmiset eivät ole päässeet palvelemaan. Vaikka sinä olet heidät kutsunut, vaikka sinä olet heidät voidellut, Herra, niin he eivät syystä tai toista ole päässeet. Niin me julistetaan heille vapautta just nyt Jeesuksen nimessä. Me julistetaan heille vapautta nyt! Jeesuksen nimessä, jokainen profeetta, jokainen apostoli, jokainen opettaja, pastori, evankelista, tulkoon paikalleen nyt Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä ja tulkoon vapaaksi. Haha, nyt. Halleluja. Ja jos mä saan luvan, niin onko täällä joku tänään, myös jos tulla kotona, sä koet, että sulla on kutsu, mutta sä et ole vaan päässyt sinne. Onko täällä joku? Ja selvästi sulla on joku, sulla on, siellä on. Saanko kutsua eteen? Joo. Jokainen, sä koet, että sulla on kutsu, mutta sä et ole päässyt siinä. Niin tänne eteen vaan. Ja et jos sulla on virka, niin nouse ylös ja tule tänne. Tuu tänne eteen vaan. Katsokaa, miten paljon. Tässä pienessä joukossa näin paljon. Ja nyt he, ehkä kukaan muu ei ole nähnyt sua. Ehkä kukaan muu ei, mutta Herra on. Ja me ei edes tiedetä, mikä virka sulla on. Mutta me halutaan siunata teitä.
Me halutaan siunata teitä yksimielisesti siihen kutsuun ja tehtävään ja virkaan, joka Jumala on sulle antanut. Ja samoin siellä kotona, jokainen, joka siellä kotona on taistellut oman paikkansa kanssa, niin me halutaan siunata ja vapauttaa sut siihen kutsuun ja tehtävään ja virkaan, joka Jumalalla on sulle. Mä en voinut uskoa sitä, koska mun piti tehdä tää sama. Eli mä haluan kiittää jokaisesta, joka uskaltaa seisoa siinä virassaan uskollisena, käyden läpi ne koettelemukset ja kasvuprosessit ja kaiken sen ihmispelon, mikä saattaa tulla siinä kasvuvaiheessa. Mä haluan siunaamalla siunata sua, julistaa sulle kestävyyttä, Jumalan rakkautta ja Jumalan rauhaa. Mene, ole lujaa, älä anna periksi, älä katso vasemmalle, älä katso oikealle. Sun virkasi on Jumalalta. Hoku äärydeke. Ja mä haluan siunata niitä sun kasvuprosesseja Jeesuksen Kristuksen nimessä. Muista Jumalan rakkautta ja rauhaa, kannustajia ja rohkaisijoita. Ja muista, Jumala ojentaa jokaista lasta, jota hän rakastaa. Niin hän tulee ojentamaan, hän tulee kasvattamaan sua ja hän tulee rakastamaan sua. Ja opettamaan kuuliaisuutta ja armoa sun virassasi. Amen. Ota se askel. Mä koen, että jokainen saa nyt ottaa se askel. Ota yksi askel eteenpäin. Ota sellainen profeetallinen askel. Vaikka sä et tiedä, mihin sä otat sen, niin sä otat askeleen. Ja tää on ilon päivä. Tää on riemun päivä. Tää ei ole surullinen päivä, vaan tää on todella uusi päivä. Ja uusi vuosi tarkoittaa uutta alkua. Ja sä saat nyt lähteä uudestaan. Ja muista, että vanha on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Ja karista se vanha pois. Karista se vanha pois. Oikein karista. Karista se Bartimeuksen, sairauden ja köyhyyden viitta pois. Heitä se Jeesuksen nimessä. Ja astu uuteen voimaan. Astu rohkeasti uuteen voimaan. Ja Herra sanoo, nouse. Nouse ja ole kirkas. Sillä Kristus sinua valaisee.
Halleluja. Saks. Kuuluko? Annetaan Herralle aplodit. Vielä lyhyt sana antamisesta. Ja mua pyrittiin pitämään tää puhe ja mä haluan vaan rohkaista. Yleensä kuulee sanottavan, että money makes the world go around, eli raha saa maailman pyörimään. Ja niinhän se on. Tämä maailma toimii rahan avulla. Mutta raha ratkaisee kuitenkin aivan liian paljon, kuinka moni on huomannut sen. Jumala näytti mulle ja puhui siitä, että Jumalan valtakunnassa kaikki on toisinpäin. Kuinka moni tietää, että Jumalan valtakunnassa kaikki on toisinpäin? Kun maailmassa raha ratkaisee ja raha saa maailman pyörimään, niin Jumalan valtakunta saa taas rahan pyörimään. Kuulitko, mitä mä sanoin? Jumalan valtakunta saa rahan pyörimään. Miksi? Koska Jumalan valtakunta on rahan yläpuolella. Sen takia Jeesus sanoi, että älä palvele, että me ei voida palvella kahta Jumalaa. Se on joko mammona tai Jeesus. Mutta Jeesus haluaa olla ykkönen. Koska Jeesus haluaa, että sinä ja minua, että meidän elämässä raha ei hallitse, vaan me hallitaan rahaa. Halleluja! Maailma haluaa rahaa meiltä, mutta se ei anna mitään takaisin. Mutta Jumalan valtakunnassa se menee toisinpäin. Luukas 6:38. Antakaa niin teille. Annetaan. Katsokaa. Antakaa niin teille. Annetaan. Oho. Joka runsaasti kylvää, se runsaasti. Niitä. Oho. Oho. Näettekö? Että Jumalan valtakunta toimii niin, että se saa rahan pyörimään. Joka ikinen kerta, kun sä annat, niin sä kylvät Jumalan valtakuntaa ja sä saat takaisin. Koska se on se Jumalan valtakunnan periaate. Ja sen takia, koska tänään mä tiedän, että ja mä oon kristillisen koulun johtaja, mä tiedän, kuinka moni perheistäkin taistelee talouden alueella. Kuinka moni täällä on semmoinen, joka taistelee tällä hetkellä oman taloutensa kanssa. Joo, käsiä nousee pystyyn. Tämä on semmoinen vaikea alue, mutta silloin, kun meillä on rankkaa, silloin, kun on taisteluhetki ja tuntuu, että mulla ei ole enää varaa antaa, mä en voi enää antaa kymmenyksiä, niin älä ihmeessä tee sitä virhettä. Ja sitä vihollinen haluaa juuri, että sä pelkäät, että sä meet sen hänen toimintamallin alle, sen pelon alle, jossa raha hallitsee. Mutta niin kauan, kun mä annan kymmenykset, niin kauan, kun mä kylvän, niin kukaan ei voi ikinä murtaa sitä siunosta, joka mun elämän yllä on. Ja kukaan ei voi koskaan murtaa sitä. Koskaan mä en tule näkemään nälkää. Miksi? Koska Jumala lupaa, että hän pitää huolen niistä, jotka kylvää hänen valtakuntaansa. Joka ikinen kerta, kun mä annan, niin mä saan. Ja kun mä annan kymmenykset Herralle, niin hän on luvannut. Että hän pitää taivaan akkunat avoinna ja vuodattaa siunauksensa ylenpalttisesti munille. Halleluja! Jumalan sana toimii aina. Ja Jumalan valtakunnassa raha on palvelija, jota Jumala ja hänen sanansa hallitsee. Kuulitteko te? Jumalan valtakunnassa raha on palvelija, joka tottelee häntä. Sen takia mä haluan rohkata sua, että oli sun taloudellinen tilanne mikä tahansa, niin älä lopeta kymmenysten antamista, älä lopeta kylvämistä, koska siinä on sun siunauksen lähde. Ja Jumala ei tarvii sun rahoja, mutta sä tarvit hänen siunauksensa. Amen! Me tarvitaan hänen siunaustaan. Joten kun sä tänään annat, niin kylvä Jumalan valtakuntaa ja tiedä, että se tulee moninkertaisena sulle takaisin, niin että sä sitten ensi kerralla voit kylvää vielä enemmän. Yes. Ja näin se vaan toimii. Ja
Sä voit tukea tai antaa sun lahja tänään soittamalla numeroon 0600-02030. Se hinta on noin 13 euroa. Tai sitten siellä katsoo, että voitte käyttää ruudussa näkyvää tilinumeroa. Mutta jos käytätte sitä, niin käyttäkää viitettä 1724. Voi myös laittaa tekstiviestin TAIVAS, TAIVAS, numeroon 16499, ja se hinta on 12 euroa. Tai sitten tekstiviesti TAIVAS 20, numeroon 16499, ja hinta on 20 euroa. Tai sitten voi käyttää MobilePayta, joka numero on 917-17, eli 917-17. Täällä voi käyttää käteistä, laitetaan kopat kiertämään. Onko korttipäätteet on tuolla? Tilisiirtolomakke, tuollakin on korttipäätteet, tilisiirtolomakkeita tulee. Ihanaa, kun näin monta eri vaihtoehtoa voi kylvää sinne sun tänne. Halleluja! Mutta hei, mä haluan vielä, saanko vielä rukoilla? Ihan vaan, jos sulla on taloudellista vaikeutta just niin, nosta kädessä. Nosta vaan kädessä. Niin mä haluan julistaa vapautta sulle just nyt. Ja kiitos taivaan isä, sä näet jokaisen, joka taistelee tällä hetkellä talouden alueella. Herra, kiitos, että sinä olet suurempi kuin nämä taloudelliset haasteet. Ja mä nuhtelen kaikkea sellaista köyhyyttä, kaikkea puutetta ja julistan Jumalan siunasta jokaisen ylle. Jokaiselle just nyt! Kiitos, että sun siunaus rikkaaksi tekee, eikä oma vaiva siihen mitään lisää. Niin mä julistan Jumalan siunasta sun ylle. Myös siellä kotona, jossa taistelet haluaisella, mä julistan vaan Jumalan siunasta sun ylle. Ja kiitos, Herra, että sun siunaus on voima, joka saa menestymään. Jeesuksen nimessä. Julistetaan vielä yhdessä. Kiitos, Jeesus. Että mä oon siunattu. Mun taikina kaukalo on siunattu. Kaikki mitä mä teen on siunattua. Mun pankkitili on siunattu. Herra on mun paimen. Ja multa ei puutu mitään. Hän täyttää kaikki mun tarpeet. Hänen rikkautensa mukaisesti. Amen. Kiitos teille ja siunausta. Ja hyvää uutta vuotta. To see is moving here in front.